Mille sinä naureskelet? Enpä juuri millekään. Mille? Taitaa nauraa meille. He tiesitkös, lampuksi olet aika välkky. Ai kiitti! Hei! Te tyypit taidatte olla vähän koukussa siihen kersaan. Joo, hän on isäntämme. No sehän on nastaa, ja minä hetkenä hyvänsä hän palaa takaisin. Viuhahtaa ovesta sisään iloisena ja kaikki on taas kuten ennen. Tosi ihanaa. Joo. Onhan se mahdollista? No, me ainakin elämme toivossa. Toivossa? Kaverihan on pahtanut omat aivonsa. Ilmauko umpeen, herhä. Nyt kyllä pelottaa, ethän vain imuroi minua unholaan. Mikä teitä tyyppejä oikein riivaa? Käväisikö oikosulku vai eikö virtapiireihin ne mahdu? Meidät on unohdettu, hylätty. Hän rakasti meitä. Jep, jep. Entä sitten? Puhutte lapsesta, jolla on perhe. Jos perhe muuttaa, niin muuttaa hänkin, niin se menee. Mutta ehkä hän... Hän ei tule takaisin, niin se on. Vai on? Tiedät muka paremmin kuin me. He voivat saapua koska hyvänsä. Minä siis uskot niin? En puhunut sinulle. Täällä kaikilla on vatit vähissä. Sitähän on jo vuosia. On aika ruostua. Tee mitä lystäät. Me emme anna periksi. Todella liikuttavaa. Taidan ruveta kyynelehtimään alta aika yksikön. Taidat olla kade. Minäkö kade tuollaisille leluille? Lelu? Niin, koska isäntä ei koskenutkaan sinuun. Olet pelkkä seinäkoriste. No niin, palasimme siis taas tähän aiheeseen. Luuletteko, etten tiedä, mitä oikein on tekeillä tässä mökissä? Tämä on salaliitto. Ja jokainen teistä on siinä mukana. Luulette olevanne parempia, koska te pystytte pyörimään ympäri taloa. En ole vajaavainen, vaan minut suunniteltiin istumaan tässä ikkunalla. Eikä se ole minun vikani, jos se penska ei ylettynyt painelemaan nappejani. Emme tarkoittaneet oikeasti. Se on tehtäväni! Toisit! Hän räjähtää! Voi Ilmuria! Taisin olla ajattelematon. Hän nyt oli niin tosikko. Hei,